Hola! Ootko miettinyt, mitä väripaleteissa nämä pallerot tarkoittaa? Tämä ensimmäinen on värin tummuus kautta syvyys, vaalein, ja verrataan tummimpaan. Kumpi on parempi? Tää tuntuu vähän liian vaalealta. Pikkasen on kyllä pliisu. Ja tää tuntuu vähän liian synkeältä sulle. Täältä nousee vähän tällaista tummuutta tänne kasvoille. Medium, niin katsotaan tästä ja tänne. Tää on paljon niin valosampi sulle. Kyllä mä näistä tän mediumin ottaisin. Entäs sitten medium vai vaalea? Ehdottomasti medium. Kyllä. Seuraavaksi mittaristossa on lämpömittari. Elikäs, onko mallini viileä ihonpohjasävy? Elikkä kylmät tämmöiset sinipohjaiset. Mitä sun silmät näkee tässä? No ehkä vähän tuntuu, että toi väri tosta kankaasta hyppäisi niin tonne kasvoille. Vähän sinertää koko mies. Vai sitten ihan toinen ääripää, eli vahva lämpö, eli tällaista keltapohjaisuutta, oransseja värejä. Eli kumpi näistä parempi? No se on se lämpö. Lämpö on parempi. Katsotaan sitten neutraali lämpöisyydeltä. Eli ei niinkään viileä sinipohjainen, mutta ei mitenkään lämpösä oranssi. Kyllä se lämmin on parempi. Niin jo. Se tulee semmonen ihana hehku kasvoille. Eli lämmin. No mikäs tää viimeinen sitten on? Se on pehmeys vastaan kirkkaus. Eli pehmeät värit on tällaisia murrettuja värejä, hieman ehkä harmahtavia sävyjä. Ja kirkkaat värit on sitten hyvin puhtaita. Eli kumpi parempi? Tämä vai tämä? Kyllä mä sanoin, että kirkas on parempi. Samaa mieltä. Tää tekee sua pikkasen niinku harmahtavaksi sun niinku ihon. Ja täältä sä niinku loistat. Ja sitten siitäkin on olemassa neutraali keskitie, eli ei liian kirkas, mutta ei liian pehmeäkään. Mut molemmat näistä toimii mun silmään, että... Tää on aika hullun näköinen tavallaan tää kirkaskangas, mutta... Kyllä. Mut siis sun kasvot pysyy hyvin niin kun, rauhaisina ja kirkkaina hyvinä. Liian vaaleat tippuu pois, liian tummat tippuu pois, liian viileät tippuu pois, liian pehmeä tippuu pois. Auttaako tää sua hahmottaa paremmin?